Moi, tänään on 19. syyskuuta. Tänään on mieheni vapaapäivä toista ja koska poikamme on päiväkodissa, meillä on treffipäivä. Mitä teimme tänään? Ensin soimme buffet-ravintolassa nimeltä Factory. Se maksoi 12,90 €. Seuraavaksi menimme Finkinun elokuvateatterin. Emme katsoneet elokuvaa. Mieheni vain näytti minulle, miltä sisällä näyttää, koska meillä oli vähän aikaa. Sitten menimme muijikauppaan ja ostin tossut. Seuraavaksi menimme Kampin hiljaisuuden kappeliin. Sitten menimme Roseburg-kahvilaan ja kokeilimme heidän porkkanakakkuaan ja jääkahviaan. Lopuksi menimme rautatieasemalle ja haimme J.M.:n päiväkodista. Se oli ihana treffi. Kiitos, rakas mieheni, että hemmotelit minua tänään. Rakastan sinua.